Suurin osa rintakipuista on vaarattomia. Rintakipu saattaa kuitenkin olla merkki jopa hengenvaarasta, joten siihen täytyy suhtautua aina vakavasti. Vaarallisen rintakivun aiheuttajana on sydän, keuhkot tai vartalon alueen suuret verisuonet. Nämä kivut vaativat pikaista hoitoa. Vaarattomia kipuja voivat tuottaa rintakehän alueen lihakset. Niistä ei tarvitse huolestua. Myös Ruokatorviperäinen närästys saattaa tuntua rintakipuna. Se olisi hyvä hoitaa esimerkiksi happosalpaajilla, vaikka se ei henkeä suoranaisesti uhkaakaan. Jos sinulla on rintakipua ja se huolestuttaa sinua, hakeudu lääkäriin. On parempi jonottaa päivystyksessä harmittoman kivun takia kuin jättää sydänkohtaus hoitamatta. Katso myös Milloin lääkäriin video?